moi! Mä kuvaan nyt uutta videoa, koska mä oon kokeillut jo 2 videoa, mutta ne ei oo toiminut, joten mä näytän, tai siis, no joo, mä näytän sen mun tyypin vasta sitten lopussa, ton profiilin, mutta, siis nyt, mä näytän tyyppejä, jotka on kivoja. Tai siis mistä mä pidän niinkun. Tää on ihana, koska se katsoo mun jokaiset elokuvat. En tiedä miksi, ehkä sen takia, koska se haluaa olla kiva ihminen. Tai mikä nyt onkaan. Se varmaan ihminen. Ja tää halus ei tää kun. Okei, tääkin näkyy sitten samalla näköjään. Ja tää halus videon. Ja mä oon sitten vähän kipeä, jos mun ääni kuulostaa vähän tältä oudolta, mutta joo, niin. Ja sitten muutama mun IRL-kamu. Tää on mun IRL BFF, eli Best Friends, joo. Tämä. Ja sitten yksi toinen. Jena. Tämä on mun IRL-kaveri. Ja sitten mitäs vielä? Täältä tulee erityiskiva tyyppi. Ja tää on kiva. Tää on antanut mulle eniten lahjoja, jos mua ei lasketa, koska mä oon antanut eniten. Ja sori kun tää mikki on niin huono. Ja niin. Sitten tää on kiva. Ja sitten tän tyypin tässä. Tää on mun BFF, tän kanssa on niin ihana jutella, pyytäkää tätä kaveriksi. Niin. Täällä on niin ihana ruoan tuoksu, kun äiti tekee ruokaa. Ja sitten minä. Tässä siis on mun profiili. Kun mä sanon, että näytän sen tässä lopussa, mutta en mä nyt tiedä, onko tää lappu. Joo. Et sano, jos sä haluat mukaan. Nyt ehtii vielä mukaan. Sano äkkiä, jos haluat videolle. Ja yksi tyyppi vielä. Mä en oikein osaa kirjoittaa. Apua. Tää tyyppi halusi viimeisenä, siis nyt. Okei, toi haluaa. Tää tyyppi halusi tonne videolle. No niin. Ja tääkin halus. Okei, ja ei väärä. Hitsit. Tää halus. Okei. No niin, eikös tää video olisi ihan just tässä? Katsotaan vielä sanoks joku. Pikkuhetki. Tää tyyppi halus videolle. Okei. Joo. videolle.
ei enää pääse. Menen nyt. Noin. Okei.